Morjens, morjens. Kato, moro, moro, mitäs jätkä? Mitä tyypit? Mistä sä siihen tupsahdit? Tulin kuule ihan tosta paskahuusista. No niin, hyvä, munkin pitäis mennä paskana. Niin. Hei, mulla on täällä tänään vieraana Hatsmat. Ja sitten Antti. Vielä tää lempinimi on vielä vähän pending, mutta ei se mitään. Hei, tänään me katsottiin jälleen kerran kaksi laatu elokuvaa. Ja tänään todellakin katsottiin taas japanilaista jättiläismonsterivilmiä. Niille, jotka täällä kanavalla on sitten aikaisemmin seurannut näitä meidän seikkailuja, tietävät, että me katselemme tällä hetkellä tätä kameraboksia läpi. Ja tänään tosiaan ollaan loppu häämöttää tässä meidän urakassa. Kyllä. Enää tämän jälkeen kaksi leffaa jäljellä. Ja nyt tällähän kertaa me päästiin sitten näihin uudempiin, eli 90-luvun tuotoksiin. Eli Heisei era. Heisei, kyllä. Heisei. Mitäs tämä Heisei nyt teille maistui? Odotukset oli kyllä korkealla, että kun tavallaan päästiin niinku, vähän niin kuin modernimman elokuvan. Joo. Joo, ja mullakin oli sillä että mä oon tuossa just... Tässä vähän samaan aikaan, niin kun ollaan katsellut näitä gameroita täällä näin, niin se ei ole tietenkään riittänyt japsimonsterin nälkään, niin mä olen katsellut noita västikään hommaamani Godzilla Heisei eran leffoja, niin, on kyllä niistä ollut myös tosi niin kuin innoissaan. Niin, wuhuu! Yeah. Että, on kyllä kunnon monsterimättöä ja niissäkin on niin kuin näkynyt se, että ollaan vielä selkeästi pre-CGI-ajassa ja kaikki on tehty sellainen niin kuin optisilla efekteillä ja käsityöläistaidolla, niin se on aina hienoa nähdä ja odotinkin innolla sitten, että mitä tässä niin kamerasaagan puitteissa sitten on tarjolla. Mutta joo, siis eka leffahan meillä oli Gamera the Guardian of the Universe ja kyllä. Sehän oli vuodelta 1995. Kyllä. Ja nyt en muista, kuka se ohjaaja oli. Susuke Kaneko. Susuke Kaneko. Miksi et sä tuommoista muista? Ei jäänyt. Ja käsikirjoittajana Kazunori Ito, joo. Joka on niin kuin... Mitä tästä luin, niin aika niin kovan luokan japanilainen käsikirjoittaja. On paljon animea käsikirjoittanut ja muuta. Ja pääosissa oli Yokohama Humahuta. Mutta siis tämä Guardian of Universe, tämä on vähän niin kuin rebootti kameralle. Että niinku, siis jotain outoa menee siellä. Mikä se on joku sisämeri? Se sanottiin siinä. Joo, se on varmaan se meri siinä niin kuin Japani ja Kiina. Joo, niin. Siellä näkyy jotain outoa, semmoinen riutta, mikä liikkuu itsekseen. Ja samaan aikaan sitten on nähty tämmöisiä kummallisia lentoliskoja siellä. Jättimäisiä lentoliskoja. Joo. Tai... Joo. Ja sitten nämä... saa ansaan nää osan näistä lentoliskuksista tälle stadionille ja kuinka ollakaan sitten joku tuntematon kohde lähestyy tätä stadionia mereltä ja sehän onkin Gamera. Ja niinku sotilaat luulivat, että jumalauta, Gamera on täällä tuhoamassa niinku meidän kaupunkia. Kaikki alkaa ampua sitä Gameraa. Vaikka luonnollisestihan Gamerahan oli suojelemassa, koska Gamera tulee sinne stadionille, että se haluaa tuhota nämä gyaokset vai mikä... Joo, no niitä mini-gyaokset. Niin, eli siis kuten huomaatte, tässä on sitten... Tämä on vähän niin kuin remake tästä Gamera versus Gyaos. Oliko se sitten vuodelta 69 vai 70? Kyllä. Niin. Mutta siis tosiaan tähän nyt alkaa semmoisesta tilanteesta, että siellä ei niin kuin Japanin kansa selkeästikään, ne on taas elänyt jossain kuplassa ja ihan täysin eri universumissa, missä ei ole tapahtunut mitään aikaisempia monsterituhoja ja Gamera niin kuin ilmestyy tyhjästä ja sitten ei siinä kyllä hirveästi niin kuin lähdetty miettimään, että mistä se nyt on tullut. Joo, se oli vaan ja siis nehän sitten... löysi siellä, kun ne meni sinne Riutta-saarelle, mikä itse asiassa oli Gameran selkä, niin nehän löysi sieltä semmoisen, niin kuin, mikä on avaruusseikkailu 2009kin. Eikö niin, oli se niin kuin... ancient, mitä se oli, hyper ancient. Siis, niin, se oli semmoinen niin kuin iso taulu, missä oli jotain kirjoitusta ja jotain riimuja. Ja niin. Sitten ne pystyi tulkitsemaan sen. Ja... Ne olikin vähän niin kuin siis jotain tämmöisiä nuorisojumalia, kun se oli jännä, kun sitten niillä oli joku käännös siitä, että mikä tämä oli tämä riimutaulu, mikä sieltä löytyi tosiaan sieltä Riutalta. Niin siinä oli jotain tämmöistä vähän niin kuin pohjoismailta kieltä muistuttavaa, jotain tyyli Islantia. Tai Islanti tämmöinen. Tai justiin Norja tai joku semmoista sitä kirjoitusta. Mutta vähän outoa, että niin kuin siis kameran selässä on tuommoinen monoliitti. Se oli vielä niin kuin haudattu sinne, tiedätkö? Niin kuin, joo, niin se oli siellä syvällä. Okay, joo, no. Ja sitten tosiaan niin Gyaos oli sit toinen näistä hahmoista, jotka oli niissä vanhoissa. Ne oli ilmeisesti jotain niin kuin vanhoja jumaltaruja tai tämmöisiä näin. Aika perinteistä monsterimättöisiä tulee, mutta tässä on se etuna, että tämä on niin kuin moderneilla efekteillä tehty kuitenkin. Joo, se on oikeasti tosi näyttävää ja siis tehtyä. Siinäkin on ero. Tässä leffassa oli niin kuin, verrattuna niihin vanhoihin, niin tässä oli haluttu saada realismia siihen, että miltä se oikeasti näyttäisi.
jos ne taistelis. Eli niin kamerat on viety maan tasoon enemmänkin kuin, että aina ennen oli sieltä kattojen korkeudelta kuvattu. Nyt oltiin, niin kuin, se oli tosi monimutkaisia hienoja pianoismalleja, joita niin kuin katsottiin maan tasosta. Ihan niin kuin first person view. Joo. Ja, siis se, ja yksityiskohta. Ja se toimi siellä tosi hyvin. Niin. Ja siis se, että niin kuin, tässähän ei ole juuri mitään semmoisia optical-efektejä, että olisi yhdistelty tätä miestä monsteripuvussa niin kuin pianoismalli. Vaan, siis se on etualalle tehty niin kuin oikeasti semmoinen hienon näköinen mini. Siis tosi monimutkaisia shotteja tosiaan. Kyllä, ja ihan mielettömän iso pianoismalli rakennettu. Siis siitä mun mielestä ei ole niin kuin kysettäkään, etteikö nämä tämmöinen pianoismalli, niin kuin Oscar menisi Japaniin kyllä, koska niin siellä on tehty tosi näyttävää. Sitten miettii kuitenkin, että ne on ihan sellainen niin kuin semi-pienellä budjetilla edelleenkin tehtynä. Tämä ei ollut mitään massiivisia niin kuin tässä oli 5 miljoonaa oli tämän budjetti. Niin kuin 5 miljoonaa dollaria. Joo, 5 miljoonaa dollaria. Verrattuna esimerkiksi, kun samana vuonna tehtiin Godzilla vs. Destroyer! Niin sen budjetti oli 10 miljoonaa. Niin mun mielestä siinä nimessä on muuten vielä siis sivumainin tänne, että Godzilla vastaan Destroyer, niin se ei ole Destroyer, vaan se on Destoroyer. Destoroja. Ehkä se on kato, kun ne on ottanut sen japanin kielen. Niin. Destoroja. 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 No niin, helpompi japanilaisen lausua. Tämä muutenkin siis tunnelmaltaan tämä uusi elokuva. Tämä oli huomattavasti niin kuin sellainen aikuismaisempi. Ei ollut kiluja, eikä ollut mitään iloisia lauluja. Ja siis tämä on niin kuin vitu yö ja päivä, jos vertaa siihen satana edelliseen kamera-elokuvaan, mitä me katsottiin. Siis tämä Roswell missä ne oli ne soitti sillä vitun syntikalla niitä lauluja. Ja sitten oli näitä supernaisia, mikä lenteli. Joo. Niin siellä oli se painijana. Joo. Mut, niin. Kyllä ehkä vähän kuitenkin täytyy sanoa, että vähän ehkä pitkä. Ja siis niin kun, vähän semmoinen ehkä punainen lanka hakusessa. Niin joo, ja se, mikä siinä ykkösessä oli, niin siinä oli tämmöinen mostukkileffa helmasynti. Eli ihan liian pitkää ja ihan liian paljon sitä niin kuin, vaan niin kuin tunnelman luontia ja valmistelua. Siinä oli varmaan, niin. Varmaan joku melkein 40 niinsä ennen kuin edes vähän yhtään niin kuin, semmoista. Vähän niin kuin siinä amerikkalaisessa uudessa Godzillassa. Onko se nyt miltä vuodelta? 2014 vai mitä se on se? Siinäkin no ei sitä nyt tietenkään voi niin kuin heti ensimmäisen kohtauksen alkumetreillä lyödä niin kuin täysiä tiskiin, mutta vähän jotenkin pikkuhiljaa voisi alkaa vähän aikaisemmassa vaiheessa tuomaan sitä niin kuin esille, että mistä tässä nyt on kyse. Mutta joo, se on vähän semmoista, että niinku, tiedätkö, kun alat katselemaan näitä tämän tyylin filmejä, niin kyllä tämä on yleensä semmoinen asia, mikä sun pitää vaan niinku. Semmoinen myrkky, mikä sinun pitää niellä kyllä. Ja ihan sama se on kuin silloissa. Ihan sama se on niissä ja tämä. Niin mutta mä sanoin, helma synti. Kyllä, kyllä. Joo. Joo, en mä tiedä, siis kyllä mun mielestä ihan ok. Mä antaisin tälle niinku ihan 3 tähteä. Että no, niin. Kyllä mä antaisin vähän tämän 3,5. Okay. Mä ajattelin 3 tähteen. Yrjö. Okei, mutta hei, Attack of Legion. No yes. Attack of the Legion. Sama ohjaaja, sama käsikirjoittaja. Vuotta myöhemmin. 96. Kyllä. Pääosissa taas samat. Siinä oli se sama muija, mitä oli tuossa edellisessä. Niin oli, mutta tämähän sijoittui niin kuin tapahtumissa niin kuin vuotta sen edellisen jälkeen. Et siinä oikeasti näkyy yhdessä kohtaa vielä, kuinka niin kuin Japanin, niin kuin Tokionko, vai mikä kaupunki se oli, niin siellä sitä isoa TV-mastoa korjattiin vielä. Se on sen edellisen leffassa tuhoutuneen, tapahtuneen. Se oli aika hauska. Joo, ja mulle ei tullut kyllä toista tapausta mieleen, että olisi tollain näytetty niin kuin missään näistä niin kuin japsimonsterista. Niin, ainahan ne on niin kuin unohdettu vaan, että viimeksi pistettiin ihan täysin levelet kuntoon niin kuin kaupunki, ja seuraavassa se on sitten, vaikka se tapahtuu niin kuin aika pian sen edellisen jälkeen, niin mitään ei ole niin kuin opittu. Kyllä. Joo, mutta niin kuin tämä jatkuu tosiaan vuosi sen jälkeen, ja sitten tässä niin kuin meteoriitti tipahtaa maapallolle sitten, ja sitten siellä on näitä tämmöisiä ihmeellisiä, kummallisia monstereita, jotka sitten ristitään Legioniksi sen joku mitun ilmestyskirjan mukaan. Joo, niin oli joku. Joo, mutta niin kuin täytyy sanoa, että nämä Legionit on tosi omaperäinen niin kuin sanon, movie monster, että ne on vähän niin kuin semmoisia ehkä torakoita, mutta ne tavallaan on myös jotain semmoisia kasveja, mitkä kasvaa niin kuin periaatteessa vähän semmoinen, niin kuin, joilla on sitten semmoinen parviäly ja siellä on yleensä se niin kuin, vähän niin kuin joku kuningatar muurahainen, mutta jolla on sitten tämmöisiä pienempiä
kätyreitä. Mm. Siinä oli jänniä kohtia, mistä tuli vähän niin kuin joku aliensi mieleen, sillä tavalla, että kun siellä sitten näitä pikkuöttiäisiä metsästeltiin jossain tunneleissa, ja sitten taas toisaalta tuli vähän Starship Troopersi mieleen, koska siinä oli tämmöistä hyönteishirviömeinin, tai niin kuin se oli semmoinen tosi selkeästi hyönteismäinen se hirviö. Nyt kun tässä katsoo tätä julistekuvaa, niin tämähän on aika selkeästi niin kuin facehuggeri. Joo, ja siis oli siinä selvästi niin kuin sen Alien Queenin kanssa niin kuin designia vähän, mutta ei liikaa. Ei, niin. Sillä, sieltä pikkusen niin kuin ajattelin ihan välillä näitä. Originelli. Kyllä oli originelli. Tosi originelli ja tosi onnistunut siis monster kyllä. Design. Kyllä. Mielenkiintoinen. Siis se elinkaari myös oli mielenkiintoinen joo. Tässä elokuvassa. Mitä se, että niin kuin mä sanoin siinä kesken alkuun, että okei, mä en oikein tiedä, että mitä tässä, niin kuin, mihin tämä niin kuin menee. No, ei tämä mikään tiedä, kun vitu. Niin kuin yllättävä elokuva sinänsä tai suurta taidetta, mutta niin kuin, siis mä en tiedä, miten tämä elinkaari jatkuu tässä. Niin. Mutta toisaalta se oli vähän myöskin semmoinen kyllä ehkä niin kuin sekava, että se musta tuntui, että tekijätkään ei ihan tiennyt, että ne oli vähän niin kuin ympännyt kaikkea mahdollista. Ja sitten se myöskin siinä lopussa siltä vaan yhtäkkiä taas joku tämmöinen, niin kuin, ai, että sillä on tämmöinenkin superase, siis kun sillä alkoi tulee niitä jotain ihme säderuoskia, millä se sitten lopuksi tappeli, kun sillä oli jo yksi tuohon säde täydellinen. Tuohon ase niin kuin kameraa vastaan, mutta sekään ei riittänyt. Sitten sillä taas joku uusi säde elementaali. No joo, mutta siis hei, nevermind. Ja siis oikeastaan niin kuin nevermind tämä juonikaan tässä, vaan niin kuin, siis, tässä on tosi paljon. Etkö siis katso kameraelokuvia juonen kuljetuksen kautta? Hei siis niin kuin, paskata sinua en. En katse. Joo, mutta niin kuin, siis tämä on hienoa viihdettä kyllä. Joo, tämä oli, eteni oli hyvin, kyllä. Eteni hyvin ja tässä ei niin kuin, ollut sellaisia suvantokohtia kauheasti. Ja tämä oli vielä pidempi kuin tuo edellinen ja silti tämä tuntui vähemmän. Niin joo, oli. Niin, ei ollut kyllä tylsää hetkeä. Ja se on suuri, se on paljon sanottu, koska tämä oli meidän illan toinen elokuva. Kyllä, siis oli. Täällä oli kaikki niin kuin pedattu häviötä varten tälle firmille. Joo, mutta 100 minuuttia on aika pitkä monstruktileffan. Japsi Monsterissa, voisi näin sanoa. Pizza ja karkki ähkyssä vielä tuossa sohvalla, niin koetat pysyä hereillä. Ei ollut ongelma tälle. Ei kyllä, ja siis niin kuin hienot, erittäin hienot tehosteet. Joo, visella mahtavia tuhokuvia. Ja kyllä. Siis niin kuin visuaalisesti täytyy sanoa, että kuvaaja on niin kuin ihan mielettömän niin kuin, siis todella hyvin kuvattu. Se kuvausryhmä, niin kuin, siis joo, se tekninen, siis tämmönen, visuaalinen toteutus. Niin, siis kaikki tämmöinen, niin kuin, siis oli tosi tyylikkäästi niin kuin rajailtuja kuvia ja kamerahajoja ja muuta, että mä niin kuin nautin tosi paljon. Oli sillä, että niin kuin, ei nykyfilmeissä missään, vaikka kuinka niin kuin pistetään isoja kaupunkeja paskaksi nykyfilmeissä niin. Ja kamera kiertää siellä tällä. Ne ei ikinä näytä niin hyviltä kuin ei, mitä tämmöiset näytetään. Siis se, että näissä, tässäkin vaikka oli paljon tosi nopeasti liikkuvaa kuvaa tuhon äärellä, isoja niin kuin räjähdyksiä ja muuta tapahtumaa, niin siinä oli jotenkin semmoista tietynlaista niin kuin, kuitenkin rauhallisuutta siinä kameran käytössä. Tai siis se, tarkoitan rauhallisuudella sitä, että sä niin kuin erotat, että sä mitä näet, siinä kuvassa mitä tapahtuu. Kyllä. Niin, ei ole sillain silpuksi leikattu tai niin kuin kuvattu sillain millään vitun seikikämillä, mitä niin. Nykyään tehdään, vaan niin kuin tosi hyvän näköistä kuvaa ja rauhallisesti seurataan lähes dokumentaarin omaisesti, kuinka isoja kaupunkia tuhoaa. Mutta siis niin kuin tosi hienosti kuvattu, mutta siis hei, täytyy sanoa, että ihan älytöntä se niin kuin käsityöläistaitokin, mitä siinä on taustalla. On, siis se, että kun edelleen muistaa, että pääasiassa varmasti niin kuin nämä on edelleen äijät kumipuvussa pienoismallikaupunkien keskellä ja pyroefektejä. Ja sitä kuvataan, niin siis ihan niin kuin todella massiivista niin kuin semmoista niin kuin ja kuvastoa saatu aikaan ja semmoista uskottavan näköistä. Ja ne visuaaliset efektit, mitä on tehty jälkituotannossa, niin kuin kaikenlaisia valoefektejä ja tämmöisiä säteitä. Tulipalloja ja säteitä. Nekin oli hienosti tehty. Niin oli, sehän ja niin kuin, hyvin istutettu. Joo, sillä lailla, että niin kuin valoefekteillä selvästi kuvauspaikallakin ollut, niin kuin, aina kun se teki sitä sähköhommaa, niin siellä sininen valo välkkyi, että se niin kuin näytti uppoutumaan hyvin siihen kuvaan. Joo, kyllä. Siis, en mä tiedä, niin kuin, siis mun mielestä niin kuin kevyesti tähän asti paras kamera. Joo, kyllä, kyllä, kyllä. Hei, toi oli muuten hassu, kun sä nyt mainitsit tuon valmistusvuoden 96. Me ollaan oltu silloin 17 ja se on ollut about samoja vuosia, kun me ollaan niin kuin katsottu niitä vanhoja kameroita, kun ne on tullut silloin aikoinaan Filmnetin. Niin.
Jos, että tämä on niin kuin valmistunut silloin ja me oltaisiin voitu nähdä tämä sillä tavalla, että tämä olisi tullut, hei, niin, hei nyt on tehty ihan uusi kamera, että katsotaan tämä ja oltaisiin varmasti oltu ihan niin kuin joo, ja siis, pallit määrittää. Siis mä muistan, kun siis jostain olin lukenut tai nähnyt tämän stillejä siis sillä tavalla, että niin kuin on tehty uusia Godzilla-elokuvia ja näin. Mutta niitä oli ihan, siis tosi mahdoton nähdä Suomessa. Niin, kuin, niin eihän niitä. Siis mä en tiedä, oliko niitä edes niin kuin julkaistu tiedätkö, niin kuin länsimaissa yleensäkään. No. Että siis, mä muistan, että siis joku englanti. Ehkä Jenkeissä olisi voinut. Niin. Mutta siis en mä muista, mulla oli se uusi Godzilla vastaan King Ghidorah, oli se UK-kasetti. Mutta siis se taisi olla niinku ainoita, että niinku, mä en ole varma, ollenkaan varma, että onko näitä kameroita edes julkaistu niin niinku Euroopassa VHS. Ja itse asiassa varmaan niinku ihan ensimmäisiä semmosia noista niinku uusista Godzilloistakin on ollut niinku ne, mitä on Suomessa julkaistu. Siis se niin, Godzilla, niin, se myyntikasettisetti, missä oli siis vanhoja vasta Godzilloita. Kolme ja sitten oliko siinä vastaan Megagodzilla. Megagodzilla 2 ja Space Godzilla. Niin. No, no siis se oli niin kuin ainoa kosketus näihin tämmöisen Godzillan uuteen tuotantoon silloin, mutta niin kuin, siis vaikeet oli nähdä. Ja siis, ja kamera ei kyllä varmasti. Ei juu, siis niin kuin vasta paljon vuosia myöhemmin opin, että niin kuin, ai, kamerastakin on tehty semmoisen. Mm. Ja nyt ne on sitten katsottu. Okei, okay, mitä vittu pisteitä pöytään. Kyllä mä annan 4 tähteä tälle. Joo, kyllä 4 tähteä. Siis täytyy vielä mainita, että tässä oikeasti oli niin kuin melkein ydinräjähdys. Se niin, yksi kohta, se niin kuin puoli kaupunkia niin kuin vaporized. Mm. No. Se niin kuin todella synkeä. Välillä oli ihan painajaismaisia kuvasta. No, siis meni vielä paljon synkemmäksi sitä edellisestä. Ihan semmoinen niin Terminator 2 niin kuin apokalypsikuvasto on melkein sellaisena niin kuin tehty. Joo, siis mä oon ihan samaa mieltä, että 4 tähteä. Kyllä. Ja siis paras tähän asti kameroista, mitä ollaan katsottu. Että siis jos yhden kameraelokuvan ikinä katsot, niin, niin toistaiseksi ainakin sanoisin, että se olisi tämä Gamera 2. Mutta meillä on vielä 2 kameraa edessä. Että joo, mitäs ja eikö se on nyt sillä tavalla, että periaatteessa nämä 3 ekaa, nyt kamera 1 ja sitten tämä 2 ja sitten se seuraava, niin ne muodostavat ikään kuin trilogia ja sitten se 4 on sitten vähän niin kuin irrallisempi, jos mä oon käsikin. Joo, joo, täällä on Gamera 3 ja sitten on Gamera the Brave, tämä viimeinen. Okei, tämä Brave. Ai, julisteessa pikkupoika. Näytäpäs tuonne katsojillekaan, Gamera the Brave, eli 4. 2 viikon päästä nähdään. Joo, me kuotaan taas 2 viikon päästä lisää ja tuskin maltaan odottaa, että pääsee. Mitä syötäisi silloin? Tänään syötiin pizzaa, ja karkkia, ja sipsiä, ja suklaatia. Voisi ottaa taas jotain niin kuin orientaaliosastoa, ehkä jotain kinukkisettiä tai jotain. Niin, ei ole nyt ollut. Oo, kinukkisettiä voisi tehdä tuolla. Otetaan kinukkisettiä ja sitten karkkia, sipsiä, suklaataa. Vai pitäisikö syödä mieluummin jotain? Porkkanatikkuja. Kyllä, siis ainakin tässä, niin kuin tällä hetkellä se kuulostaa erittäin hyvältä idealta. Joo. Mutta katsotaan sitten. Jätskiä voisi kans joskus. Katsotaan niitä sitten hei lähempänä. Hei, kiitos teille. Kiitoksia. Kyllä oli harvinaisen pirteä olo tälleen. Kyllä. Näillä, kun aikaisempina iltoina on ollut se, että kun on katsonut ne 2 semmoista, niin kuin, ehkä ei niin näin iskevää ja viihdyttävää, siis, tai on eri tavalla viihdyttäviä, mutta kuitenkin semmoisia ehkä vähän enemmän niin kuin mind-numbing-osaston. Niin nyt oli sellainen vielä joo, niin, tässä niin kuin kuvausvaiheessakin vielä semmoinen hyvä fiilis. Se on hyvän filmin merkki. Ja kiitos hei sinne sinulle katsomaan, kun olet jaksanut katsella jälleen kerran meidän hypötystä. Ja nyt tässä näin tuli ihan tällainen extempore semmoinen idea, että jos siellä katsojilla on, että meillä on nyt tässä ollut kamerakevät ja ajateltiin, että jatketaankin sitten näiden laatuleffakerhojen. Me ollaan näitä pidetty jo siis pitkään vuosikaudet, ollaan niin kuin näitä laatuleffakerhoja pidetty, niin jos tulee hyviä ideoita jostain tämmöisistä teemailloista, mitä voitaisiin toteuttaa, niin laittakaahan toiveita tulemaan. Ihmeessä, pistäkää kommenttia. Pistäkää meidät kärsimään. Ja toisaalta siis pistäkää myöskin kommentteja, siis jos tulee kysyttävää kamera-elokuvista ja muusta näihin monstereihin liittyvästä. Ja sitten jos tykkäsit, niin pistä sitä tykkäystä, paina thumbs up ja sitten, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin voisitko tilata kanavan, niin et missaa sitten meidän seuraavaa laatufilmikerhon kokoontumista. Kyllä. Oi, aina. Yes. Elämäni on melkein. Kiitos. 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 No, se on sitten 2 viikon tauko taas kameralle. Joo, ja sitten jatketaan. Kyllä malttaa taas. Kyllä tuolla hyvällä mielellä tulee. Tämä on kyllä hieno boksi. Kyllä ihan käsittämättömän. We've got the turtle who gets stopped peeling over a shark and a vampire. Tämä on ihan hieno juliste.